Käsityksemme siitä, mikä on kaunista ja käytännöllistä, elää ajassa. Tilojen käyttöön kohdistuu monenlaisia vaatimuksia, tarpeita ja toiveita. Haluamme tehdä oikeita valintoja ja kestäviä ratkaisuja. Tämä on semmoista kierrätysmuovia. Että niin, että tämän tällä vuoret sun muut. Joo, joo. Eli tässä on nyt nämä makuuhuoneen värit. Sitten tulisi tuollaista mustaa vaaleanliilaa ja sitten tuollaista harmaata. Ja sitten tähän tuollaista graafisempaa. Joo. Taitotalossa voit opiskella sisustuksen suunnittelua ja toteuttamista monipuolisesti ja työelämälähtöisesti. Voit suorittaa osatutkintoja tai koko tutkinnon. Taitotalossa saat yksilöllistä ohjausta ja kehität osaamistasi aidoissa työelämän tehtävissä.